Kristus on ylösnoussut. 2000 vuotta sitten Jumala itse syntyi ihmisenä tänne omaan luomakuntaansa. Hän eli täällä kansansa keskuudessa, antoi henkensä ristillä omiensa syntien edestä sovitusuhrina, nousi kolmantena päivänä kuolleista, astui taivaaseen ja siellä hän nytkin Herrana ja kuninkaana elää ja hallitsee. Tänään ajattelin tosiaan hiukan tämmöistä todistustyyppistä henkilökohtaista pohdintaa tässä tosiaan jakaa. Eli ihan sitä, että mitähän hittoa tässä mun elämässä on tapahtunut viimeisen ehkä 3 vuoden aikana tai näin, että on ollut kyllä niin kuin kerta kaikkiaan kummallisia elämänvaiheita ja haluaisin niitä tällä lailla vähän tässä julkisestikin jakaa, kun mikäli nyt muistatte, niin tämä nyt mitä kuuntelette, niin on mun henkilökohtainen YouTube-kanavani, missä joskus myös tämmöisiä henkilökohtaisia asioita voi olla mielenkiintoista käsitellä, eikä pelkästään opetuksia ja sen sellaista. Mutta tosiaan siis mä oon itse hyvinkin niin kuin karuista taustoista tullut kristityksi joskus tuossa 2010-luvulla. Ja tietyissä piireissähän se on jotenkin coolia, että ihminen on tullut jostain hurjista maailman syövereistä kristinuskoon. Mutta tietyssä mielessä sit siihen kuitenkin sisältyy se ajatus, että se on coolia vaan silloin, jos ihmisestä on sitten naps vaan yön yli ja yliluonnollisesti tullut niin kuin valmis ihminen. Että sehän kuuluu monesti niihin todistuksiin, että eli ennen olin räävitön pultsari ja narkkari ja varas ja sitten musta tuli täydellinen ihana pappi ja yliluonnollinen jalanpidentäjä tai miten se nyt sitten meneekään, niin itsellä on kyllä jotenkin se, että oma todistukseni ei, ei varmasti sisällä sitä, että musta olisi tullut mitenkään täydellinen tai hyvä ihminen siitä huolimatta, että syvältä maailmallisista jutuista Jumala on mut pelastanut syvistä synnin soista. Mutta siis niin tai näin, niin itse tulin siis varmaan reilu 10 vuotta sitten, tai mitä siitä on aikaa, vähän enemmänkin jo, niin tulin tosiaan ihan siis voisi sanoa, että syrjäytymistaustasta uskoon ja rupesin sitten kristillisiin asioihin niin kuin silleen aika ilman mitään seurakuntayhteisöä paljolti tutustumaan ja jossain vaiheessa kuitenkin siis seurakuntiinkin päädyin, mutta innostuin tuossa mitä lie 5 vuotta sitten hirveästi tosiaan tuosta reformoidusta liikkeestä ja sitten tällä hetkellä on vähän kysymysmerkki, että olisiko pitänyt, mutta tota, tota, mm, itsellä tosiaan se tuli tämmöinen, mitä ehkä joskus sanotaan niin kuin häkkivaiheeksi, eli kun ihminen innostuu reformoidusta teologiasta, niin sitten lähtee vähän kierroksille se juttu, että ihminen olisi syytä sulkea häkkiin ensimmäisiksi vuosiksi sen jälkeen, kun hän kuulee reformoidusta teologiasta, ettei hän pääsisi aiheuttamaan liikaa vahinkoa ympärillensä, niin mun mielestä tämmöinen on ihan hyvä vertauskuva ja niinpä se sitten vaan ehkä on hyvä todeta, että omassakin elämässä se toteutui, mutta syrjäytymistaustasta uskoon tulin ja häkkivaiheeseen sitten päädyin ja asuin tosiaan aikaisemmin tuolla Salon seudulla. Siellä sitten kuitenkin oli semmoisia juttuja, että tuli tosi kiire ja pakko muuttaa sieltä pois. Eli niin kuin kaikki muistaa, jotka mua on pidempään somessa seurannut, niin oli tämä kangaskassikäräjätapaus. Eli mun poikani olisi halunnut koulutyöhön pistää sateenkaarilipun, missä on rasti päällä ja siis kuviksen työhön vai mikä se nyt on, käsityö, kirjoittaa siihen, että sukupuolia on 2 ja siellähän sitten koulussa alkoi uskomattoman kylmä kyyti sen asian tiimoilta ja lopulta päädyttiin siitä ihan käräjille, kun olin koulun väärinkäytöksistä kirjoittanut blogiin ja he sitten haastoi siitä oikeuteen ja tosiaan niin kuin voittivat sen oikeuskeissin. Sieltä tulee nyt sitten ainakin 15 tonnin lasku, että se oli itselleni suuri shokki, että kun me tosiaan niin kuin ihan nimenomaan tämän jutun takia vaihdettiin paikkakuntaa, siis haluttiin paeta sitä juttua
toiselle paikkakunnalle lapset mukana, niin he sitten vielä laittoi oikeusjutun perään, että hei, kerroit kaltoinkohtelusta blogissa, että nämä on nyt rikoksia kaikki, että näin, ja siis kunnianloukkausta ja mitä, että sitä juttua on yrittänyt käsitellä tuossa kanavallani, mutta siis niin kuin muutenkin, että siihen ei mennä tässä sen syvemmin, mutta että se oli itselleni siis ensinnäkin suuri järkytys, että koulu voi niin rajusti hyökätä lapsiperhettä vastaan siellä ihan niin kuin paikan päällä, ja sitten, että he vielä niin kuin takautuvasti jälkeenpäin vei sen jutun käräjille, niin ne on kyllä itselleni ollut semmoisia suuresti mielenterveyttä raastavia juttuja. Mutta sitten vielä, että tuomarikin ihan vaan niinku jyräs meidät siellä oikeudessa siis, että siinä niinku hän oli nähnyt, että sateenkaari-ideologian vastustaminen itsessään on rikos. Siis ideologian vastustaminen oli tämän tuomarin mielestä rikos. Ja sitten olin saanut siinä myös, niin kuin hän näki, että on rikos, kun olin yhden meemikuvan postannut, missä on tämmöinen niin sateenkaariväreissä pukeutuneet niin kuin sotilaat marssii meemikuvassa, niin tuomari bongas, että tämäkin on niin kuin kiihottamista kansanryhmää vastaan. Ja sitten siinä oli se, että mun olisi pitänyt, siis ihan oikeasti siinä tuomiossa hän niinku toteaa sen, että mun olisi pitänyt jotenkin todisteilla osoittaa oma syyttömyyteni niissä blogikirjoituksissa. Eli nimenomaan päinvastoin kuin oikeustaju on. Että mun olisi ei niin, että syyllisyys jollekin vastapuolelle pitää todistaa, vaan että koska mä kerroin henkilökohtaisia kokemuksia blogissani, miten koulu kaltoinkohteli mua, niin mun olisi pitänyt niin kuin todistaa vielä, että nämä on oikeasti tapahtunut jollain kirjallisilla todisteilla vuosien jälkeen. Nämä mun henkilökohtaiset kokemukset jostain koulun käytäviltä. Ja koska mä en voinut tehdä niin tuomari totesi, että ne on valetta, ja siksi ne on sitten kunnianloukkauksia niistä ihmisistä. Niin tämmöisistä sitten niin kuin oikeustajun vastaisesti jyrättiin mulle semmoinen, mikä se nyt on 15-16 tonnia, kun siitä tuli laskua vai muuta. Ja muun muassa niin, että se tuomari siis ihan valehtelee musta siinä tuomiossa esimerkiksi, että kun siinä oli todisteena koululla, että nyt mun Vilma-viestejä, niin nämä on niin ihan asiallisia Vilma-viestejä, missä oikeasti on siis niin tyylin loppusiunaukset, ja tuomari kirjoittaa siinä, niin kuin, että nämä on jotain niin törkyviesteitä, ei nyt ihan sillä sanalla, mutta niin kuin, että mä olisin tyyliin joku, niin kuin, siis no kuitenkin niin kuin silleen, niin kuin, että se tuomio, siis koulun toiminta oli ihan jäätävä aluksi, ja se, että kun me oltiin heitä paettu toiselle puolelle Suomea, niin tuli vielä oikeusjuttu perään, ja sitten siellä oikeudessa siis tämmöinen ihan ultimaattinen känselointi käytännössä, missä niinku totuudella ei ollut väliä, vaan ideologialla oli. Ja siitä leivottiin lapsiperheelle sitten niinku jättisakot. Että no, tämä on niinku aika iso osa ollut tässä mun elämääni, ja tulen siis maksamaan näitä sakkoja vuosien ja vuosien ajan ulosoton kautta. Ikään kuin siellä ulosotossa ei olisi ollut jo vähän vastaava toinen juttu, eli olin tosiaan siellä nykyinen Redgo Finland, eli se Falk-hinausfirma aikanaan nimeltänsä, niin olin semmoisen toimistolla joskus 5 vuotta sitten siis töissä, ja olin mennyt sanomaan sitten työpaikalla, että uskon, että siis olin mennyt mainitsemaan tämmöisen abortin vastaisen kansalaisaloitteen, mikä oli silloin menossa, ja jouduin siitä tosi huonoon huutoon siellä työpaikalla, ja olin siitä sitten somessakin kertonut siitä kohtelustani, ja sain sitten sen julkaisun takia potkut siis töistä, ja haastoin sitten laittomasta irtisanomisesta sen firman silloin käräjille. Ja sitten taas nähtiin, että kristitty ei saa oikeudessa oikeutta, eli sielläkin sitten hävisin sen jutun. Olin tosiaan siis itse silloin haastamassa sitä entistä työpaikkaani. Mutta sekin oli aika semmoinen järkyttävä elämän kokemus, että työpaikalla tosi kivassa, mukavassa työpaikassa, työyhteisössä, työssä, mistä oikeasti niin kuin nautin ja näin, niin yhtäkkiä se niin kuin, tavallaan, et voi käydä noin, että mainitset siellä, missä kuka tahansa saa vapaasti puhua mitä tahansa ja rupatella kokemuksistansa työyhteisössä, niin mainitsen samassa porukassa sitten, että hei, huomasitteko, se on tämmöinen abortin vastainen kansalaisaloite tehty, ja sitten siitä tuleekin yhtäkkiä kylmää kyytiä, joka sitten niin kuin loppuu tosiaan ihan jopa potkuihin. Mutta niin tai näin, niin siinäkin oli taas semmoinen, että oikeudessa oli hiukan kysymysmerkki mulle, että saiko siellä oikeutta vai vääryyttä. Että kohdeltiinko mua lopulta sielläkin huonommin sen takia, että olen niin kuin väärää mieltä yhteiskunnan mielestä. Että se niin kuin, juttu niin kuin kulminoitu mun mielestä periaatteessa siihen, että
et oikeudessa oli niin kuin todisteet kyllä siitä, että se firma oli siis tosiaan niin kuin kirjallisesti ihan vedonnut siihen, että he ei anna mulle palkankorotusta siksi, että siitä syystä, että vaan ilmaissut siellä tämän abortin vastaisen vakaumukseni, niin se on niin kuin ilmiselvästihan kaikki me ymmärretään varmasti, että se on syrjintää, ja siitä oli niin kuin kirjallinen todiste siellä, mutta sen lisäksi olisi pitänyt todistaa vielä, että mä olisin saanut palkankorotuksen, jos mä en olisi maininnut tätä abortin vastaista vakaumustani. Niin se kuulosti mun mielestä vähän siltä, että tässä nyt kikkaillaan sillä, että täytyy joku pilkkuvirhe kaivaa sitten jostain, että tämä väärää mieltä oli ja saataisiin niin kuin torpattua oikeudessa, että häntä ei ole muka syrjitty. Mutta siitä siis oikeudessa niin kuin, se oli yksi asia, mitä siellä käsiteltiin, että, että miten siihen täytyy suhtautua, että firma oli tosiaan niin kuin todennut kirjallisena perusteena sille, että eivät myönnä mulle palkankorotusta, niin tämän mun aborttiin liittyvän vakaumukseni. Niin mun mielestä niin ei vaan voi niin kuin toimia, eiks vaan? Kysymys siis ei ole niin kuin oikeasti rahasta, että jostain varmaan 10 senttien korotuksesta, siis tuntipalkkaan tai jostain semmoisesta realistisesti olisi niin kuin ollut, että niin kuin tässä oikeuteen vei se jutun niin kuin periaatekysymyksistä, enkä rahan takia. Ja kun haastat suurfirman, kansainvälisen yrityksen oikeuteen, niin muista hei, että heillä on enemmän rahaa kuin sulla. Et mä lähdin sinne oikeuteen heidän kanssa silloin, niin kun oma lakimieheni sanoi, että todennäköisesti tulee joku 10 tonnin lasku molemmilta puolilta. Mulla oli semmoinen vakuutus, mikä olisi sen toisen 10 tonnin siis kattanut ja siis häviötilanteessa. Ja ajattelin, että siitä voi tulla ehkä maksimissaan 10 tonni sitten maksettavaa, mutta eikö se vastapuoli sitten ollut kalleimman mahdollisen lakimiehen jostain kaivannut ja teettänyt sillä, minä väittäisin, että tämmöisenä lawfare-taktiikkana, niin teettänyt sillä sitten erittäin paljon enemmän töitä, kuin mun mielestä näytti niin kuin järkevältä, että siellähän tosiaan vastapuoli sitten laskutti 27 000 euroa oikeuskuluja ja oma lakimieheni muistaakseni 10 tonnin. Oikeus sitä sitten kohtuullisti niin sanotusti noin 20 tonniin sitä vastapuolen lakimiehen kulua. Omani siis kattoi melkein kokonaan se vakuutus, mikä mulla ton, oliko se nyt YITn kautta oli, niin kun YTK, hitto sanat sekaisin, niin YIT-vakuutus olisi vähän outo, mutta siis niin tai näin, että se kuitenkin se vastapuolikin siinä laskutti sitten yli 20 tonnia, suurin piirtein sitä luokkaa. Että sitten siinä tuntui just siltä, kun miettii, että eihän kukaan hitto yhden oikeusjutun takia, hän nyt on plärännyt jotain työvuorolistoja vähän siellä työksensä suunnitellut hyvin kevyen keissin ja yrittää siitä 30 tonnia laskuttaa, niin kyllä siinä nyt haiskahti mun mielestä se, että se firma koittaa vielä näpäyttää sillä, että käy oikeutta mahdollisimman kalliisti, että tulisi mulle sitten kuluja siitä, että kehtasin heidät oikeuteen haastaa, mutta tosiaan semmoinen noin 20 tonnia vähän päälle sitten jäi siitä lopulta mulle maksettavaa ja semmoinen on vielä ulosotossa, että sen tyyppisiä elämäntilanteita. No, en tiedä pitikö mun niistä varsinaisesti niin paljon nyt sitten tällä kertaa puhua vai mistä, mutta että tällaiset tässä niin kuin on aika paljon tätä arkea ja elämää painanut ja siis ihan niin kuin, että siihen tämmöisten niin kuin muutetaan paikkakunnalta koulua pakoon ja sitten koulu räjäyttää sieltä vielä vääristyneen oikeusjärjestelmän kautta 15 tonnin laskun perään, niin valmiiksi niin kuin köyhälle ihmiselle, joka on siis pelkän peruskoulun käynyt, että ei ole tässä mikään ihan eeppinen ja vauras työelämä myöskään niin kuin pidemmän päälle mulla taustalla. Että semmosia juttuja tässä ja kiitos kaikille ihmisille muuten, jotka ton viime syksynä vai koska se oli, kun järjestin tämmöisen pienkeräyksen näihin talousjuttuihin, niin oikeasti suuri kiitos kaikille ihmisille, jotka siihen osallistu. Mutta heitä oli siis yli 5. Se niin kuin ihan oikeasti, että mä jotenkin ajattelin, että kun on kaikenlaisia tämmöisiä keräysjuttuja ja muita nykyään järjestetään, niin hankin ihan virallisen luvan tosiaan tuolta poliisilta tämmöiseen pienkeräykseen ja muuta. Ja keräsin rahaa sitten talousjuttujeni tueksi just kun olin näitä ulos. Mikä oliko se virallinen syy, siis oli nimenomaan toi
aborttikeissiin liittyvä oikeuskulu, jos nyt 6 aamulla oikein muistan, mutta niin kai se nyt siis oli, jos se nyt on ihan se on. Näistä täytyy siis olla vaan tosi tarkka, kun nämä on niinku tämmöisiä juttuja, mitkä on ihan näitä tämmöisiä lakiteknisiä juttuja, että se täytyy sanoa oikein. Mutta tosiaan niin kun, yhtä aikaa mua siis hävettää ihan suunnattomasti saada toisilta ihmisiltä rahaa, niin kuin vierailta tuntemattomilta ihmisiltä lahjoituksia. Mutta sitten taas toisaalta niin kuin, oli vähän semmoinen, että mä ajattelin, että siellä varmaan niin kuin usea ihminen voisi tiiäks, antaa jonkun kympin tai niin kuin jotain, että keräys yleensä varmaan toimii jotenkin silleen. Siellä oli yksi ihminen, joka oli todella antanut sen 200 muistaakseni, ja sitten muutamat jotain kymppien summia, niin yllätti se ensinnäkin, että miksi joku on valmis antamaan 200 eurollekin tuntemattomalle tubettajalle, mutta sitten yllätti se, että käytännössä kukaan ei ollut valmis antamaan niin kuin jotain 5 tai 10 tai sen sellaista, että tyyli 5 ihmistä siihen lahjoitti tai alle 10 kai kuitenkin, että yhtä aikaa siis on kiitollinen siitä, että jotkut tosiaan lahjoitti ja hävettää ottaa tosiaan tuntemattomalta ihmiseltä pummilla 200 euroa vastaan, mutta sitten kuitenkin yllätyn samaan aikaan siitä, että sillä pienkeräyksellähän ei nyt näihin 10 000 laskuihin sitten saatu kuin semmoinen 500 euron helpotus. Mutta nämä on kuitenkin kaikki niin isoja asioita. Oli kysymys sitten syntymättömien lapsien holokaustista tai sitten tästä nykyajan saatanallisesta sukupuolihulluudesta, mikä siellä koulussakin silloin oli, että oikeasti he repi jonkun tasa-arvovaltuutetun lausunnonkin siihen, siis aikuiset ihmiset, että ei saisi sanoa, että sukupuolia on 2, että jos koulutyöhön kirjattu, että sukupuolia on 2, niin mieluummin mä vaikka kuolen ja menetän kaikki rahani ja tuun niinku hengiltä kidutetuksi, kun sanon mitään hyvää tämmöisestä ideologiasta, joka kieltää kutosluokkalaista lasta kirjoittamasta biologisia faktoja koulutyöhön. Niin mieluummin kärsin ja maksan, kun alistun tälle Voken hulluudelle, että niin se nyt vaan on ja tulee olemaan jatkossakin. Ja katsokaa ihmeessä tuolta mun kanavani soittolistoista, sieltä löytyy myös toi Räsäsen kielletty pamfletti, että mieluummin kärsin ja maksan, kun alistun siihen hulluuteen, että sekin oli itselleni iso shokki, että mihin tämä yhteiskunta on menossa, kun selailin sitä Räsäsen ja Pohjolan raamattukäräjien tuomioa, ja siellä näyttää siltä, että nähdään tosiaan, että kaikki kristillinen seksuaalimoraalinen opetus on rikos niiden tuomarien mielestä. Et siis jos semmoista sitä Räsäsen ja Pohjolan raamattukäräjän tuomioa lähdetään sellaisenaan oikeasti toteuttamaan tässä yhteiskunnassa ennakkotapauksena, niin me kaikki seurakunnat periaatteessa lakkautetaan, että se tuomio on niin ankara. No he valittaa sitä tuonne EUn ihmisoikeustuomioistuimeen, ja niin siis minäkin valitan sinne tuosta kangaskassikäräjätuomiosta, että sieltä tuli känseloiva ja brutaali ja oikeustajun vastainen ja pitkälti valheellinen tuomio. Ja sitten hovioikeus ei myöntänyt sille jatkokäsittelylupaa ja korkein oikeus myöskään ei myöntänyt sille jatkokäsittelylupaa, että ihan karsee keissi. Se menee nyt sitten vielä sinne EUn ihmisoikeusjutskaan. Mutta joo, niin kuin huomaatte, niin tässä on ollut kaikenlaisia tämmöisiä rankkoja juttuja viimeisten vuosien aikana, mitkä on täysin raastanut mun jaksamisen ja mielenterveyden. Ja sen takia kärsin siis nykyään muun muassa melkoisesta unettomuudestakin, ja tätäkin tosiaan unettomina yön tunteina, ennen kuin oikeasti herätä olisi kuulunut, niin video nauhoitan. Mutta niin tai näin, niin tämmöisten kriisien keskellä on ollut tämmöisessä pienessä seurakunnassa tosiaan täällä Jyväskylässä tuossa Reballa, eli reformoidussa baptistiseurakunnassa, kun rakastuin tämän seurakunnan kulissiin ja muutin toiselta paikkakunnalta sitten sen perässä, mutta seurakunnan kulissi ei sitten ollutkaan niin kuin se seurakunta itsessään, ja paljastui, että heillä on tosi paljon semmoisia oppeja ja käytäntöjä siellä, mitä en voi millään lailla hyväksyä. Että tosi kivat saarnathan heillä on, ja saarnoissa ei mitään niin kuin ongelmia tai heresioita ole, mutta kyllä se seurakunta on semmoinen, missä niin kuin itselle kävi sitten olo kaikista hyvästä huolimatta niin kuin tukalaksi. Ja siellä oli myös niin kuin, henkilökemiat ei kohdannut, ja musta tuli semmoinen koko sen yhteisön, no ei koko yhteisön, mutta diakonien ja pastorien ja sitten tämän virallisen
epävirallisen johtajan rivijäsenenä siellä on tämmöinen mentorina toimiva mies, joka käytännössä se niin kuin ylin auktoriteetti siellä on, niin tämmöinen niin kuin johtokoneisto, niin tuntui, että jouduin niin kuin niiden sylkykupiksi siellä ja sain niin kuin lopulta tosi niin kuin julmaakin kohtelua siellä sitten, että mutta ne nyt on henkilökohtaisia juttuja siis, mistä ehkä täytyy puhua tarkemmin myöhemmin, mutta siis joka tapauksessa sellaista, että opillisesti en niin kuin todellakaan tiennyt näitä uniikkeja erikoispiirteitä tämän seurakunnan niin kuin tällaiseen johtajuuteen ja kirkkokuriin ja pyhitysteologiaan ja semmoiseen autoritaarisyyteen liittyen, että niitä ei ole heillä niin kuin missään esillä. Ja mä en olisi kyllä niin kuin sinne varmaan lähtenyt, jos mä olisin tiennyt. Että heillä on niin kuin kivat jutut näkyvillä ja sitten myös semmoista tosi kyseenalaista teologiaa ja käytäntöä, mistä haluan oikeasti nyt niin kuin julkisesti harkitusti sanoa, että jos minä olisin tiennyt, mitä kaikkea he uskoo oikeasti, niin en mä olisi mennyt sinne seurakuntaan alun perin varmaan. Että joo, toivoisin heiltä ehkä vähän niin kuin jotain julkaisua siitä johonkin, että mitä he ajattelee esimerkiksi jäsenyyden tarkoittavan tai johtajuuden ja pastoriuden ja alistumisen ja tämän tällaisten asioiden, että nämä niin kuin itse on hämilläni näistä vuosien jälkeen ja en tosiaan kyllä niin kuin sinne seurakuntaan enää haluaisi. Mutta mulla oli aikaisemmin, kun oli semmoinen hypetysvaihe siitä seurakunnasta, niin Google-arvostelun laitoin, kun siellä kehotettiin laittamaan, niin mainostaakseen seurakuntaa, niin laitoin semmoisen umpimielisen sinisilmäisen hypetyksen, mutta on joutunut sen tosiaan, halusin sen nyt itse päivittää, kun siellä oli ennen tuommoinen julkinen avoin kehu, niin nyt siellä tällä hetkellä lukee näin. Olen kokenut Reballa paljon kiusaamista, asiatonta kontrollia, painostusta ratkaisuihin, joita en olisi halunnut tehdä, ja vastaavaa. Kun katkeroiduin siitä, minua rangaistiin katkeruudesta puolen vuoden sosiaalisella eristämisellä, sen sijaan että ongelmiin olisi puututtu. Koko rangaistuksen ajan minua syyllistettiin siitä, että itse muka pitkitän tätä prosessia, vaikka pastorit eivät tarjonneet siitä mitään ulospääsyä. Yhteisö oli tosi lojaali pastoreille, eikä minua oikein uskottu, kun kerroin, että asioiden ratkomisen sijaan he monissa palavereissa vain päämäärättömästi purkivat minuun pahaa mieltään, kunnes rupesin itkemään. Puolen vuoden sosiaalisen eristämisen jälkeen tajusin itse lähteä etsimään terveempää seurakuntayhteisöä. Semmoisen päätin sitten tonne jättää ja niin kuin huomaat, niin tämmöinen varmaan herättää myös tietysti mielessä enemmän kysymyksiä, kun antaa vastauksia, että mitä siellä tapahtui ja mitä kävi ja mikä ihme juttu tämä nyt on. Niin jos Jumala suoja elämme, niin ehkä mä osaan niihin jotenkin paremminkin sitten kommentoida joskus ja harkitusti ja mieluiten toki niin, että jonkunlaisen debatin tai haastattelun formaatissa saa nämä seurakuntalaiset tässä mun kanavalla itsekin kertoa näkemyksiä, mutta ton verran mä haluan siitä jo tässä vaiheessa sanoa julkisesti, koska tämä keissi nyt kaikkea tätä taustaa vasten, niin tämä raastaa mun mielenterveyttä niin, että en mä nyt ole ihan varma, että onko mä tässä nyt niinku tulevaisuudessa oikeasti näitä videoita tekemässä, että voi olla, että mä vaan niinku tuun niin hulluksi, että tämä koko homma niinku loppuu, mutta niinku halusin niinku vaan, että muistakaa, että toi seurakunta, niin kuin kaikki muutkin yhteisöt, on jonkunlainen kulissi ja kaikissa yhteisöissä on juttuja, mitä niistä ette tiedä, jos olette pintapuolisesti tutustunut. Että se, että tälläkin porukalla oli mun kanssa siis sama suhtautuminen karismaattisuuden harhoihin ja liberaaliteologian lonkeroihin, niin se ei vielä itsessään tee seurakunnasta tervettä. Mutta mua niin paljon jotenkin rohkaisee se, kun Eelis Halmemies, heidän pastorinsakin tuolla Vierastatulta sivulla niin kuin sanoo siitä Vierastatulta kirjasta, miten se nyt meneekö sanasta sanaa, mutta silleen, että siinä käsitellään karismaattisuutta, niin hänkin sanoo niin kuin karismaattisuutta siinä kristinuskon nimissä esitettäviksi valheiksi ja vääristymiksi, niin se on niin kuin se seurakunnan näkemys yleisesti karismaattisuudesta, niin se oli niin kuin siinä mielessä turvallinen paikka. Mutta sitten heillä oli niin kuin omia semmoisia eksoottisia
erikoispiirteitä. Minusta yksi on just semmoinen outo semmoinen autoritäärisyys just siinä, että jos mä oon sanonut somessa karismaattisuutta saatanalliseksi, niin musta täytyy irtisanoutua seurakunnan virallisessa tiedotteessa, mutta sitten kun pastori sanoo sitä kristinuskon nimissä esiintyväksi valheeksi ja vääristymäksi, niin hän voi olla pastori. Että mun mielestä nämä on siis sama asia eri sanoilla vaan sanotettuna. Et sekin oli melkoinen farssi se, kun he teki semmoisen tiedotteen musta, niin sitäkin tietysti toivoisin, että he poistaa sen, mutta täytyy siis mun sitäkin toki kommentoida vielä julkisesti vähän rehellisemmin kuin aikaisemmin, että siellähän joudun paljon mielistelemään ihmisiä, lankesin ihan ihmispelosta valkoisten valheiden synteihin, että pystyisin tuossa yhteisössä toimimaan silloin aikanaan, niin silloin kun hän sen tiedotteen julkaisi, niin en uskaltanut totuudenmukaisesti sanoa, että mitä siitä ajattelin, niin sitäkin varmaan täytyy video jatkossa hiukan tehdä, missä sitä kommentoidaan, ellei he nyt sitten totea, että poistavat sen tiedotteen, kun kerran tämä ihminen on seurakunnasta vaihtanut seuraavaan. Mutta mikä sitten on seuraava seurakunta tämmöisessä tilanteessa, niin se onkin hyvä kysymys. Ja tietyssä mielessä mun mielestä on vaan niin kuin jotenkin jännää, että mä olin joskus siis karismaatikko, tosi hörhökarismaatikko, silloin kun tulin itse alun perin uskoon, että mulla oli kerta kaikkiaan typeriä uskomuksia kristinuskosta, kaiken maailman hurmoskielistä tietysti alkaen ja profetioiden jatkumisesta ja sen sellaisesta. Ja sitten hörhövaiheessani niin ajattelin, että Jumala antoi mulle mukamas, ei siis oikeasti todella antanut, ei missään nimessä, tämmöisen yliluonnollisen ilmoituksen unen kautta, minkä sitten innoissani nettiinkin julkaisin, kun oli mukaan niin hienoa, kun tällä lailla minä mukaan sain jonkun saakeli ennen unen, tai miksi sitä nyt kuuluisi sanoa, mutta joku näkyy jostain saakelin miekoista ja jotain tämmöistä aivan täyttä tuupaa, mutta se oli tietynlainen semmoinen, ja toki vaan siis, älkää nyt kuulko tätä niin kuin liioitellen, todistuspuheenvuorot on yleensä semmoisia liioiteltuja juttuja pienistä jutuista, tehdään kärpäsestä härkäsiä, mutta oli tämmöinen mukamas näky jostain miekoista, mikä niin kuin kuvasi sitten, ja mä en halua edes toistaa sitä saatanallista paskaa tässä suoraan sanottuna, vaikka se oli olevinaan Jumala-ilmoitusta, niin ihan sairastahan se on nyt laittaa tuommoista omaa untansa Jumalan nimiin, saatanasta sellainen toiminta on. Mutta kuitenkin semmoinen näky, mikä niin kuin ikään kuin tavallaan karismaattisuus sahasi sillä niin kuin, oman oksansa poikki, että se siinä niin kuin, tavallaan niin kuin Raamatun arvovalta niin kuin vahvistettiin tässä valennäyssä. Että se oli vähän niin kuin tämä islamin dilemma, että sitten se johti niin kuin lukemaan Raamattua, ja sitten siellä Raamatussa luki, että tämä mun entinen uskon näkemykseni ei olekaan itse asiassa totta, niin se silleen kiinnostavalla tavalla niin kuin, oli semmoinen tietynlainen karismaattisuuden dilemma, että sä oot näin, jos sä käsketään niin kuin lukemaan Raamattua ja Raamatussa sanotaan, että tämä karismaattisuus ei ollut totta, niin aha, se vähän niin kuin tappoi itsensä se usko sitten sillä näyllä. Toki siis se oli paljon isompi prosessi, eikä lähetä tästä nyt joko tekemään semmoista todistustarinaa, missä liioitellaan yksityiskohtia, mutta siis samalla lailla toimi kuin islamin dilemma, että islamin tekstit käskee lukea Raamattua ja Raamattu käskee luopumaan islamista. Ja tietysti mielessä mulla ehkä tämän reformoidun uskonnon kanssa on käymässä vähän samantapaisesti, että kun itsellä jäi joskus mieleen se meemikuote Calvinilta, että ihmisen sydän on epäjumalatehdas tai jonkunlainen, missä valmistetaan niin kuin kaikesta aina epäjumala, niin tietyssä mielessä nyt sitten Calvinin sitaatti sopii siihen, miten tästä reformoidusta liikkeestä ehkä tuli mulle jonkunlainen epäjumalakin välillä, ja sitä fanitin, kunnes näin, että siinä on tosi paljon enemmän hyvää kuin huonoa, mutta miten sitä huonoakin oikeasti on, ja tosi karuja juttuja ja oppeja ja näkemyksiä, ja jonkunlaista sekasortoakin siinä, että mikä se reformoitu oppi lopulta on, että ei siellä nyt oikeasti ole edes mitään yhtenäistä kasteoppia tai ehtoollisoppia tai eskatologiaa tai muuta, mikä on siis sinänsä hyvä asia, että näkemyksiä sallitaan, mutta kannattaako sitä nyt sitten fanittaa jotain liikettä liikaa, jos siellä liikkeessä sallitaan kaikenlaista ja osa siitä on huonoa, erittäin toksistakin jopa toi johtajuusnäkemykset ja muuta, ainakin mitä itse tuossa pienessä yhdessä paikallisyhteisössä koin, henkilökulttimaista meininkiä siis, niin haluanko itse sitten
tämmöistä liikettä nimenomaan fanittaa vai pitäisikö mun itteni jotenkin määritellä jotenkin yhteiskristillisemmäksi jatkossa. Mutta sitten se tavallaan yksi, mikä mulla on boostannut sitä, että miksi mä koen itteni just reformoiduksi, on niinku se, että yksi luterilainen pappi kerran selitti mulle luterilaisen ehtoollisopin väärin. Ja siitä tuli mulle, tai ehkä voisi sanoa, että kaksi luterilaista pappia selitti sen väärin. Ja he selitti käytännössä siis ilmeisesti sen versio, mikä sitten onkin lopulta oikeasti se katolinen versio. Ja sen takia mulle tuli melkoiset antipatiat tätä luterilaisuutta kohtaan. Ja nyt kun on selvittänyt sitä sitten enemmän, kun tietysti luterilainen seurakunta on mulla sitten se seuraava vaihtoehto ton reformoidun jälkeen, kun jo mut savustettiin ulos tuolta edellisestä. En sano, että joudun siirtymään, meinasin sanoa niin, mutta mut savustettiin sieltä edellisestä tosiaan kyllä ihan ulos ja jouduin luterilaiselle puolelle sitten palaamaan ja se, että jos heillä nyt kuitenkaan ei ole se ehtoollisoppi siellä, mistä mulla aikana oli kauheat antipatiat, niin en mä tiedä, onko tuossa nyt sitten niin suurta eroa. Onko siinä mitään eroa kauheasti siihen, mitä mä nyt uskon? Mitä hito eroa oikeasti tunnustuksellisilla reformoiduilla on verrattuna luterilaisiin, niin jos heillä nyt ei olekaan katolinen ehtoollisoppi, mikä on, sori, että joudun sanomaan julkisuudessa näin, että on uskonut siitä jotain ihan puuta heinää aikaisemmin ja viitannutkin somessa siihen luterilaiseen oppiin ihan huuhaana, vaikka se nyt ilmeisesti ei sitä ole, niin no kuitenkin, että jos tämmöiset henkilökohtaiset väärinkäsitykset haihtuu pois, niin mitä hito eroa konservatiiviluterilaisuudella oikeasti sit lopulta on reformoituun teologiaan, niin onhan niitä, mutta sitten kun liikkeessäkin on sisäisesti näkemyseroja, niin en mä tiedä, miksi emme voitaisiin vaan todeta, että kaikkihan tässä ollaan ihan perseestä ihmisinä ja perustetaan semmoinen joku yleiskatolinen kirkko, että kaikkien on pakko joka sunnuntai kokoontua samassa seurakunnassa ja sitten keskiviikkoisin saa kaveriporukan kesken olla raamattu piirissensä omaa mieltä, mutta samaan ehtoollispöytään pitäisi tulla hellarit ja paavilaiset ja luterilaiset ja kalvinistit ja kaikki. Mutta joo, siis jotenkin, että kyllä tietyssä mielessä kun ymmärretään siis tuo epäjumalatehdas juttu semmoisena retoriikkana, että on hyvin eri asia puhua tästä, että sydämeni tekee jostain epäjumalan kuin oikeasti palvoa jotain demonista entiteettiä, niin kyllä tuosta reformoidusta liikkeestä tuli mulle siinä mielessä joku epäjumala, mistä nyt sitten on jollain tavalla pääsemässä johonkin eroon. Mutta siis toisaalta hyvä oppihan se on, että paljon oli myös semmoista, että ihan henkilökemioissa oli ongelmia tuolla edellisessä seurakunnassa eikä reformoidun opin kanssa sinänsä. Että nimenomaan kysymys oli siis siitä, eniten jouduin siellä ongelmiin siis siitä, että asioista, mistä oltiin opillisesti samaa mieltä, niin ihmiset veti sitten pulttia, kun olin sanonut esimerkiksi. Kerrotaan se nyt anekdoottinen jo tässä yhteydessä, että se oli yksi mies, joka uskoo, että kielillä puhuminen on siansaksaa. Ja hän ajatteli, että mun pitäisi lopettaa videoiden tekeminen someen, koska mä olin sanonut somessa, että kielillä puhuminen on siansaksaa. Siis niin hänkin uskoo. Mutta mä olin sanonut sen somessa. Ja nyt yksi hänen ystävänsä oli sitten kuullut, kun mä sanoin sen somessa. Ja tullut hänelle vaivaantuneena puhumaan, että hei se Niilo sanoi somessa, että kielillä puhuminen on siansaksaa. Niin tämän miehen logiikka oli, että mun pitäisi lopettaa somettaminen. Eikä se, että hänen olisi pitänyt aloittaa teologinen keskustelu kaverinsa kanssa, jossa hän kertoisi tälle rakkaudella, että miksi kielillä puhuminen on siansaksaa. Että tämmöistä puhettavan kontrollia siellä Reballa oli tosiaan paljon, ja siellä on siis sisäinen ohjeistuskin sille, että miten saa puhua, mutta kielletty toki myös sen julkaiseminen julkisuuteen, että se on tämmöistä tosi autoritääristä, ja tämmöisenä mun mielestä itselleni tärkeänä, mikä herätti vähän siihen, että täytyykö sen olla näin kontrolloivaa se elämän, oli tämä tämmöinen, aina käytännössä se seurakunnan epävirallisesti, mutta käytännössä ylin auktoriteetti on tämä Mikko Sivonen, jonkunlainen lähetystyöntekijä, hän kai virallisesti on, mä en tiedä mitä hän oikein työksensä tekee, se ei mulle koskaan oikein käytännön tasolla selvinnyt noiden 3 vuoden aikana, hän ei ihan hirveän aktiivisesti myöskään siellä ollut paikalla näistä jutuista kertomassa, mutta joskus hän tosiaan tuli multa vaatimaan, että kun hänen lapsensa oli kuullut mun lapseltani, että Jippii-kuoro on helluntailainen kuoro, niin
niin mun pitäisi mennä hänen lapselleen niin kuin oikaisemaan tämä juttu, koska se on oikeasti yhteiskristillinen kuoro, eikä helluntalainen kuoro. Niin tämä on niin kuin se puhettavan kontrollin määrä. Ja sitten kun se on niin kuin semmoinen, että jos niin kuin yhteisö pitää sitä niin kuin normaalina ja ihmiset toivookin, että heiltä vaaditaan tämmöistä, niin siihen ei tietysti tälle niin kuin ihmisenä, joka ei oikein tykkää semmoisesta kontrollista, niin on, tai millä siihen nyt puuttuu. Mutta joo, että tämän tyyppistä niin kuin käytännössä oli, ja mä niin kuin haluan sanoa julkisuudessa, ettei nämä asiat niin kuin painu historian hämäriin mun kanssani, jos palan niin loppuun näistä, että en pysty enää vaikka somessa esiintymään tai muuten jatkamaan sitten julkisia kannanottojani syystä tai toisesta, niin halusin vaan, että tämän kuulee siis joku ihminen, joka on siinä saakeli häkkivaiheessa sen reformoidun teologian kanssa. Niin älkää muuttako seurakunnan perässä toiselle paikkakunnalle. Et mä itse siis muutin sekulaarin koulun sekoilua tuolta Salon seudulta pakoon kiireessä. Oli kunnon exodus-meininki siinä, että Egyptistä lähdettiin rytinällä. Et mulla oli siis syy kyllä muuttaa äkkiä pois paikkakunnaltani, jossa silloin asuin, mutta isoin syy varmaan, miksi tämä Jyväskylä valikoitu paikkakunnaksi, oli nimenomaan tämä paikallinen reformoitusseurakunta. Ja eli mä en tavallaan menettänyt mitään siinä, että niin kuin, muutin seurakunnan perässä, joka ei ehkä olisi ollut fiksua, kun mun oli pakko joka tapauksessa muuttaa tuntemattomasti umpimähkää johonkin toiselle puolelle Suomea kiireessä ja äkkiä. Niin, no, sille muutolle nyt oli muutenkin tarvetta, mutta kun siis olen kuullut, että ihmiset harkitsee, olen jopa kuullut ihmisestä, joka harkitsee ihan tämän Jyväskylän nimenomaisen paikallisseurakunnan perässä muuttamista, niin haluan sen nyt vaan niin kuin julkisesti sanoa, että harkitkaa uudestaan. Että kuten kaikki seurakunnat, niin tämä on kulissi. Ja täällä tietoisesti rakennetaan ulospäin, tai siis siellä edellisessä seurakunnassa, niin tietoisesti rakennetaan semmoista kulissia siitä, että minkälaisia ollaan, ja sellaisia ei oikeasti olla sitten todellisuudessa siellä kulissin takana, vaan niin kontrolloivia, että todennäköisesti siinäkin, että kun sanon, että se oli mun edellinen seurakuntani, niin siellä ihmisille, jotka kuuli tämän, niin ensimmäisenä nousee tuosta mieleen, että ethän sä ollut virallinen jäsen, vaan niin kuin, tai siis niin, se on varmaan se ensisijainen, mitä he siitä ajattelee, ei sitä, että harmi, että tämä mies kirjaimellisesti myi koko elämänsä säästöt, jotta hän saisi rahoitettua muuton tänne paikkakunnalle ja kävi aktiivisesti seurakuntamme about kaikissa tilaisuuksissa 3 vuotta putkeen perheensä kanssa ja nyt hän lähti pois, kun hän koki kaltoinkohtelua. Niin se niin kuin todennäköisesti ei ole se reaktio, vaan se, että nyt sanoit somessa, että se on sun edellinen seurakuntas, vaikka et ollut virallisesti jäsen. Mut joo, semmoista pientä viisastuttavaa näpäytystä, kun nyt ollaan siis siinä vaiheessa, että he toki kuuntelee sanasta sanaa kaiken, mitä sanon somessa, niin halusin näitä asioita sanoa siis paitsi sen takia, että jos siellä niin kuin tosiaan joku kuuntelee, joka miettii nyt siinä reformoidun opin häkkivaiheessa, että muuttaisiko seurakunnan perässä, niin heitä varten, että kannattaako tämmöinen 10 aktiivihenkilön plus muutaman kehällisen kävijän tiiviin yhteisön takia, siis yleensäkään välttämättä koskaan niin kuin, muuttaa mihinkään, että siellä on aina kaikissa varmasti niin uniikit tavat, että nämä on oikeasti 10-15 aktiivin porukoita, reformoidut seurakunnat, nämä on marginaalisin pieniä, eräät mun neuvonantajani on sanonut, että ihan syystäkin ne jää pieniksi, että sille on syitä, mutta niin tai näin, niin ne on siis se on sama kuin tavallaan tulisit adoptoiduksi johonkin lestadiolaiseen perheeseen, niin kuin siis käytännössähän se on sitä, siellä paljon ollaan toisten kotona ja sitten se on pieni kuin perhe sekä hyvässä että pahassa, mutta mutta myös siis se, että mä ajattelen, että tätä nyt kuuntelee siis ne seurakunnan ihmiset jotka on nyt kiinnostuneita, että mitäs mä siitä sitten seuraavaksi somessa sanon, niin toivoni tietysti on, että tämmöinen julkinen kritiikki siitä, sitten myös synnyttäisi muutoksia siellä seurakunnassa, johon minä en ole siis ikinä missään nimessä palaamassa kävijäksi. Et sitä en toivo, että muutettaisiin asioita sen takia, että mä voisin tulla sinne takaisin. Kyllä se niin kuin luottamus tämmöisten asioiden jälkeen on vaan niin mennyt, että en mä
halua enää yrittää niiden ihmisten kanssa jatkaa seurakuntavaellustani, mutta josko he sitten muistais kuitenkin seuraavien ihmisten kanssa olla jotenkin enemmän armollisia ja rakastavia ja kristittyjä. Kristus sanoo, että meidät pitäisi tuntea meidän keskinäisestä rakkaudesta, ei siitä, mikä on meidän puhettava hysteria tai mitä mieltä me ollaan jippikuoron denominaatiosta tai siitä, että kenestä me irtisanoudutaan, vaan meidät pitäisi tuntea keskinäisestä rakkaudesta. Ja mä en sitä kyllä tuossa seurakunnassa sen alun semmoisen tietyn hypevaiheen jälkeen kohdannut, vaan minusta tuli yhteisön oksennusämpäri ja syntipukki jopa, jonka päälle sysättiin ihan kaikki. Siis mukaan lukien se, että minä olen kokenut siellä kaltoinkohtelua, niin siitä on minua syyllistetty. Ja ihan siitäkin, että siellä yksi seurakunnan diakoneista irtisanoutui virastaan, kun ei pystynyt allekirjoittamaan sitä julmaa kohtelua, minkä mä sain, niin tästä irtisanoutumisestakin on siis minua syyllistetty. Sen sijaan, että olisi puututtu niihin ongelmien juurisyihin. Mutta joo, niin kuin näette, niin nämä mun henkilökohtaiset kokemukset tässä vuosien varrella on ollut negatiivisesta asiasta toiseen lentelyä, että syrjäytymistaustoista kristinuskoon, ja päädyin sitten siitä, mikä on siis sinänsä jo huono asia siis olla syrjäytymistaustainen, ja sitten on kaiken maailman potkuja töistä ja oikeusjuttuja, niin kuin kristillisen vakaumukseen liittyviä sellaisia, ja sitten tämmöinen suuri pettymys seurakuntakuvioissa ja suuria kaltoinkohteluja siellä ja isoja uskoon liittyviä ulosottokeissejä ja sitten tämmöistä hengellistä hapuilua, että karismaattisista harhoista umpimieliseksi reformoiduksi ja sieltä sitten plumpsahtaminen kalvinismin kuplasta takaisin siihen niin kuin semmoisen vähän ehkä ekumenisempaan käsitykseen, että minkä haluaisin nyt, kun on siis vapaa tuosta Repan puhetapakontrollista, niin haluaisin mainita niin, että mun ekumeninen käsitys on tällä hetkellä se, että perseestä me ihmiset kaikki ollaan. Ehkä sen joku saa sitten kukkaiskielellä sanottaa, mutta me ihmiset ollaan kaikki perseestä. Toki voi olla, että se on vaan nyt niin kuin vähän kärjistyvää, että on ihmisissä varmasti jotain hyvääkin joskus ja näin, mutta oli sitten mikä tahansa lahko tai kuppikunta, niin ihmiset on ihan samanlaisia. Saatanan palvojat, Jehovan todistajat ja muslimit ja kalvinistit, niin me ihmiset ollaan kaikki samanlaisia. Ja sitten uskonnon pitää olla semmoinen ulkoapäin tuleva pakko tavallaan, mikä muuttaa ihmistä. Eli ihminen on syntinen ja sitten hän kuulee islamiuskosta, että no teepä lisää syntiä, no sitten hän tekee ja iloitsee siitä synnistänsä. Tai sitten ihminen on syntinen ja hän kuulee sitten kristiuskosta, että teepäs vähemmän syntiä ja sitten hän tekee vähemmän syntiä. Ja sitten kristiuskon sisällä on näitä eri kuppikuntia, mitkä muotoilee sen asian vähän eri lailla ja lisää siihen sekä hyvässä että pahassa omat mausteensa, ja reformoitu usko on näistä vain yksi. Mutta sielläkin ihmiset on kaikki ihan perseestä, niin kuin myös helluntalaiset, vapaakirkkolaiset ja yksin kotonaan YouTube-kristittynä olevat ja ihan kaikki kristityt on mun mielestä, mukaan lukien siis ensisijaisesti minä itseni, ihan perseestähän me ollaan. Ja se kristiusko pitäisi osata jotenkin niin sellaisessa totuudenmukaisessa ja hyvässä muodossa sitten itsekin julistaa, että se rajoittaa sitä ihmisen pahuutta ja ei synnytä siis randomia kuppikuntia, missä 15 hengen porukalla ollaan oikeassa samalla kun muut on väärässä, vaan niin kuin rajoittaa sitä ihmisen syntiä ja saa elämään enemmän Jumalan tahdonmukaista elämää ja tekee sen sitten minkä tahansa seurakunnan puitteissa tekeekään, niin ei se mun mielestä enää pitäisi olla tämmöistä 15 hengen kuplassa tapahtuvaa utopian rakennusta. Ja niin kuin se, no joo, en mä tiedä, utopian rakennuspointtina just se, että miettikää nyt oikeasti, että 15 hengen hittoporukka, siis suurin piirtein, he kuulee tämän ja suuttuu mulle, että sanoin näin somessa, vaikka siellä on yli 20 virallista jäsentä, josta kaikki ei oikeasti käy siellä, mutta 15 hengen porukka, mikä on niin tarkka siitä, että millaista elämän pitäisi olla, että heillä on oikeasti siis sisäinen ohjeistus, että miten saa puhua. Ja niin tarkkaan, että sitä ei saa julkaista siis ulospäin. Niin en mä tiedä, siis kyllä niin kuin, mä ymmärrän, että jollain katolisella kirkolla täytyy olla ison organisaation kanssa ohjeistuksia, tai vaikka jollain niin kuin 100 hengen seurakunnalla ehkä tarvisi olla jotain, mutta niin kuin,
että mitä hittoa, niin kuin 10-15 ihmisen porukalla, kun ei pystyttäisi niin kuin asioita hoitamaan ilman, että on niin kuin kirjallinen ohjeistus jostain niin kuin puhettavasta. Niin, en mä tiedä. On se hauska vaan, mutta joo, niin tai näin, niin Reban saarnoista kovin paljon tykkäsin ja ihmisistäkin tykkäsin, mutta yhtään ihmissuhdettahan mulla ei kai siellä syntynyt tuon 3 vuoden aikana, kun olin niin vääränlainen ihminen ja menin sitten vahingossa sanomaan niin meidän yhteisiä uskonkohtiamme YouTubessa ääneen, niin musta ei kauheasti tykätty, että joskus sitä sitten on siitäkin ehkä aika ymmärtää, että mikähän juttu tämä nyt oli viimeiset 3 vuotta mun seurakuntaelämästä, mutta joo, kovin oli vieraanvarainen seurakunta ja hyvät saarnat ja monesti ihmiset kokoontu toistensa kodeissa ja niin edespäin, että se oli ihan kiva, mutta nuo kirkkokurjutut ja autoritäärisyys, niin se meni kyllä hiukan överiksi ja meikä poika lähtee nyt etsimään luterilaiselta puolelta sitten vähän silleen avoimempia vesiä. Mutta joo, ei kai siinä tämmöisiä erikoisia hommia ja varmasti tosiaan niin ymmärrätte, että nämä on tämmöisiä vähän niin kuin kriiseilykokemuksia näistä tilanteista, että tuosta seurakuntajutuistakin, niin siitä on sekä hyvää että pahaa sanottavaa, mutta halusin tosiaan nyt tuoda näitä tämmöisessä jaarittelumuodossa esille ja tarkoituksella myös siis sellaisessa formaatissa, ettei tämä ole mikään clickbait ja nämä asiat sanotaan niin hitaasti ja jaarittelevatta, että vaan ne, jaaritellen, sen suuremmin käsikirjoittamatta ja leikkaamatta ja muuta, että tästä tulisi tämmöinen niin hidas ja pitkä video, että tänne ei ne sensaatiohakuiset ihmiset ei päädy tänne loppuun asti, vaan ne, joita oikeasti nämä asiat kiinnostaa. Ja sen takia toki myös siis somessa, että näissä asioissa ei silloin, kun kävin Reballa, niin mitään semmoista fiksua puheyhteyttä siellä ollut, vaan sekin niin kuin se tiedotekin musta, niin eihän se nyt oikeasti mitään keskustelua niin kuin siihen liittyen käyty. Tavattiin kasvatusta, mutta ei puhuttu asioista ja näin, että ainut tapa, miten mä saan siinä yhteisössä niin kuin ääntäni yhtään kuuluviin on se, että sanon ne tälleen somessa ja sitten ihmiset kuuntelee kauhuissaan, että some, hirveä some, mitä siellä hirveässä somessa sanotaan. Niin sen takia sanon ne täällä, että mun kasvatusten ei suostuta mua kuuntelemaan, niin tällä puolella sitten. Mutta niin, että se oli niin hitaasti ja jaaritellusti esitetty, että ulkopuoliset sensaatiohakuiset ihmiset varmaan tippuu siinä matkan varrella kyllästyneenä pois. Mutta ei kai siinä. Yleensä toivotan lopuksi, että muistakaa vastustaa sateenkaari-ideologiaa, koska mut on tuomittu siitä oikeudessa, että sellaista teen, niin haluan tehdä sitä jatkossakin ja kehottaa siihen avoimesti, enkä alistu semmoiseen pöpeilyyn. Enkä myöskään halua alistua siihen Reban pöpeilyyn, vaan vastustakaa kontrollia ja autoritäärisyyttä ja puhettavasta nipottamista siinä missä sateenkaari-ideologiaakin, että kyllä siitä seurakunnasta, missä liikaa vaan nipotetaan siitä, että sanoit meidän yhteisen uskomme väärin somessa, niin siitä tulee lopulta yhtä mahdoton paikka elää kuin jostain sateenkaarimessusta, että vastustakaahan sitä nipottavaa autoritääristä puhettavan kontrollia.